Tervetuloa päivää kaikille, mä oon Fealcod. Tänään mä teen mun ensimmäisen videon. Ja tosiaan tää on vähän niinku esittely, että kuka mä oon ja tälleen. Mä oon ehkä ihan helvetin helari ja kaikkea. mutta pääasia, että mä teen videoita hyvin tai jotain. Mä veikkaan silleen, mun netti ehkä lagaa, mutta sillä väliä nyt. Mä tein tällaisen CSGO-videon, koska ei oo muutakaan tekemistä. Ja tässä mä ajattelin kertoa, että mitä mä teen. Eli mä teen tänne kaikki CSGO-videoita. Mä teen tänne vaikka King of the Killia, jos te haluatte. Mä teen tänne vaikka mitä videoita vaan. Ihan sama mitä te haluatte. Tää ehkä lakaa tää video vähän, koska mä oon unohtanut laittaa pari kommandia. Ja mun netti lakaa tälläkin hetkellä, no niin. Mitä helvettiä? Joo. Ja niin. No mä teen kaikki pelivideoita. Pääasiassa mä koitan olla niinku puhua koko ajan, mutta mä en oikein pysty, koska mä oon vähän keskittynyt näihin peleihin, mutta anteeksi siitä. Mutta mennään videoon ja niin. No mä teen tänne kaikkia perusvideoita, pelivideoita, kaikkea. Tää on aika paska esittelyvideo, mutta niin, mä oon 12. Bokseni, musta tulee mä oon Jusu Joni V2, mutta ihan sama. Tää esittely oli vähän lyhyt, tämmönen paskalaginen kakka, mutta ei josko tuun tekemään erilaisen. Toivon, että piditte tästä. Jätä liike, jos viihdytti. Se olisi varmaan ensi video asti. Moikka. Okei, moi. Moi.